Okei, lehdissä tervetuloa FC Jatsin ja TPV välisen ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen ja tehdään siinä järjestyksessä pelaaja, eli Teemu Vihtilä saa aloittaa. Kerro Teemu omin sanoin muutama kommentti pelistä, minkälainen peli sun mielestä oli? No ihan, no voit mitä sitten lämmittää ja ei vieläkään kyllä ehkä pystytty siihen niin hyvään peliin, kun ollaan tuossa esimerkiksi talven pelattu ja muutamia asioita tällaisia vasta-ajamista. Lähdettiin vähän erilaisella tavalla, voitettiin vähän vastaan, mutta ei siellä oikein tilaa kauheasti selostosta hauennu. Pojat puolustivat aika hyviä tiiviisti ja isokkoja keskellä, niin ei siitä kauhean montaa saatu sit, mutta kenttäkin ehkä tekee sen, että ei pysty ehkä vielä pelaamaan niin hyvin, mutta pieni voitto kuitenkin, mutta ehkä kuitenkin Iiroa vastaan varsinkin ekaleuksessa, vaikka pelattiin kuitenkin parempaa peliä kuin tänään. Teit maalin harvinaista kyllä päällä, koska viimeksi päämaali? Varmaan silloin, kun viimeksi on ollut boksissa. Et ei mamat, hieno keskitys ja siitä se vähän huonompikin pääpelaaja laittaa pallon maaliin. Ei mitään, että kyllä meillä noita paikkoja on ollut ja nyt täytyy vähän saada just sitä, kun saatiin aika alkuvaiheen maaleja ja sitten sitä kautta vähän vapautunut. Nyt vähän on semmoista puristusta, kun ei ole saatu maaleja alkuun ja vähän puristusta, ja ei ollut niin vapautunut se peli. Ehkä se tästä 5 kierrosta kuitenkin vasta pelattu niin, ja pisteitäkin on kuitenkin 8 vain, niin ei se ihan vihkoa mennyt. Hyvä, kiitos Teemu. Päästään Teemu suihkuun, vai onko teillä vielä kysymyksiä hänelle? No, kysy vaan. Kuinka paljon tuo huono kenttä vaikuttaa siihen Teemun pelaamiseen? No totta kai se vaikuttaa, mutta tietysti ei senkään taa sillä lailla voi piiloutua. Kyllä tässä niin peiliin varmaan kaikkea täytyy vähän katsoa, ettei tässä ketään. Niin toisaalta Iiroa vastaan eka läpsu, niin mun mielestä pallo liikkuu kuitenkin ihan kohtuullisen hyvin, vaikka kenttä on vähän huono. Huono kenttä ja sitten kun se on vielä kaiken lisäksi kuiva, niin se, että jossain siinä voi joskus näyttää vähän hassulta, kun hän syötät viidellä, niin syöttää yhtäkkiä tai syötät se poskeen sivuräähtyliä. Siinä on tuo, se ei paljon anteeksi anna. Lisää kysymyksiä? Mä vähän ennakoin äsken. Okei, kiitetään Teemu. Sitten valmentajat tehdään niin, että vieraat eli Samuli ensin, TPV. Samuli Laitila, ole hyvä. Tää oli meille sinänsä ihan helppo lähteä tähän peliin, kun me pelattiin Ilvestä vastaan keskiviikkona ja tiedettiin, että joudutaan varmaan hyvin samanlaiseen tilanteeseen, että tulee vahvempi joukkue, taidollisesti vahvempi jengi, että joudutaan puolustamaan ja taas tietyllä tavalla onnistuttiin siinä, että onnistuttiin paketoimaan toi porukka sillä tavalla kuin haluttiin, mutta ehdottomasti oli tarkoitus pystyä parantamaan sitä peliä, sit nimenomaan pallollispeliä, että se pallo olisi pysynyt kauemmin siellä ylhäällä olisi pystytty pitämään niitä siellä, että siihen ei tänään pystytty ja se paine vaan kävi liian suureksi. Et mun mielestä me ekalla puolella taattiin melkein paremmin, että saatiin erikoistilanteita ja tiedettiin, että ne on semmoinen henkireikä, että niistä meidän pitäisi pystyä iskeä, mutta kun ei tuottanut oikeastaan mitään tulosta, niin se vähän vääjäämättä valu tohon suuntaan. Yllättikö se, että Jatsi varsinkin ekalla jaksolla laski linjan aika alas, kun te avasitte peliä? No joo, ehkä sillä tavalla, että Ilves taas prässäsi ihan ylhäältä meitä vastaan, että se oli hyvin erilainen tilanne. Sanotaanko, että ehkä vähän niin kuin meidän näkökulmasta väärät miehet, Jatsi onnistui siinä, että väärät miehet avasi meillä peliä ja se tuotti ongelmia kyllä. Että oli hyvin, en tiedä oliko skautattu, mutta joka tapauksessa niin oli selkeästi, että meillä oikeat kaverit sai liian vähän niitä palloja. Miten yksilöistä? Teppo Syrjänen, nuori pelaaja, 17-vuotias, saanut aika hyvin teillä peliaikaa tänä vuonna ja tehnyt pari maaliakin. Miten hän mielestäsi onnistui tänään? No mun mielestä Teppo pelasi vähän samalla tavalla kuin muu joukkue, että puolusti kurinalaisesti, mutta sitten ehkä se pallollinen peli, mikä on toisaalta Tepon vahvuus, niin ei ollut ehkä parasta Teppoa. Ja se on toisaalta ymmärrettävää siinä mielessä, että nuori pelaaja monta hyvää peliä alla, niin aina voi tulla niitä ei niin hyviä pelejä, ehkä tänään oli semmoinen, mutta eihän Teppo tuossa sukeltanut ollenkaan. Onko hänelle kysymyksiä vielä? Sitten kysy. Mitkä teidän kauteen tavoitteet tai siis on edelleen?
millä niinku teemalla olette lähteneet? No siis meillä on oikeastaan iso teema seuran puolesta, että me halutaan ajaa näitä meidän nuoria TPV-läisiä pelaajia, niin kuin Syrjänen, hyvä laitapelaaja Ville Salonen, joka välätteli varsinkin ekalla puolella viemällä pari puikot sieltä oikean laitapakilla ja muuta. Ehdottomasti on tarkoitus aina näitä miehiä kehiä. Sitten se tuloksellisesti, niin me ollaan tietyllä tavalla vaikeassa tilanteessa, että me uskotaan, että me ei missään nimessä haluta joutua siihen putoamiskurimukseen. Mutta sitten taas, että pystyttäisiin kiusaamaan tämmöisiä ylöspäin meneviä Jatsia, Iiroja ja tietysti sitä meidän oman Ilvestä. Ja nuorelle miehelle Rudi Dieterillä oli siinä teidän ehkä paras paikka, Jatsia maalin jälkeen. Joo, se on sellainen paikka, että niistä pitäisi vaan pystyä tekemään silloin, kun saadaan vähän paikkaa. Että se näytti ihan selkeät maalipaikat ainakin tuolta penkiltä. Että. Teidän paras tänään paikoista. Sitten Matti Santauhta FC ja onnittelut voitosta. Kerros pieni tiivistelmä pelistä sun mielestäsi. Tulos oli totta kai hyvä, kaksi maalia ja nolla omistolla ollaan. Aivan voinut pidetään se nolla. Peli ei ollut ehkä ihan parasta, niin kuin Teemu Vihtilä tuossa aikaisemmin sanoi. Että siihen jäi parannettavaa. Toisaalta maalit oli kyllä ihan tekomaaleja. Ei ollut mitään onnen kantamista siihen. Sinänsä voi olla tyytyväinen. Siinä oli muutama muukin paikka, mitkä saatiin ihan pelaamaan. Ja eikä millään tuurilla tai vastustaja huono. Sinänsä tyytyväinen. Paikkoja oli taas ihan niin riittävästi. Tehdään enemmän. Laurikainen aloitti penkillä. Sekokonat aloitti penkillä. Oliko loukkaantumisia vai pelillisiä syitä? No tietysti meillä on ollut paljon pelejä ensinnäkin tässä pieneen aikaa ja sitten toisaalta sieltä tuli vaihdosta esimerkiksi on Petteri Mäkkä, ketä on ollut vaihdossa pääsemässä pikkuhiljaa omaa kondikseen, mihin pystyy, niin ei siellä ainakaan tuossa tänään niin heikentynyt se homma, että ihan hyvä juttu tietysti, että pystytään hiukan pyöräyttämään tätä kokoonpanoa, ettei ole heti sormisuuset, että jos joku puhuttuu. Niin ja Juha Luoma tietysti oli myös tänään pelikiellossa tai pelikiellon takia pois ja toppari parikin selvisi ihan miehekkäästi. Oli hyvä matsi, että nolla omissa teisiin TPV nyt ihan hirveästi niitä maalipaikkoja. Kiitos. Sitten toimittajat on kysymyksiä Matille. Aika samanlaiset käsikirjoitukset, niin kuin Iiron kanssa tuli maaleen. Mitä sä oot tehnyt, että se homma toimii niin kuin noin hyvin ja tässä vaiheessa? Pelillisesti, joo. Tai tulee maaleen tai leikin, kuitenkin pelillisesti pelillisesti aika hyvä. Niin. Pelillisesti, joo. Ehkä se Iiron peli oli pelillisesti vähän parempi. Toisaalta lähdettiin ehkä tarkoituksella hiukan suoraviivaisemmin, ehkä hiukan, mutta toisaalta siinä tuli sitten no 50 palloa vähän turhaakin räiskittyä, koska EPV on aika vahva tuo puolustuslinja varsinkin pääpalloissa, varmaan heidän vahvuutensa. Mutta se nyt olisi sitten tietysti kumma juttu, jos ei mitään virheitä sattuisi peliin. Lisää kysymyksiä? Jos ei, niin kiitetään molempia valmentajia ja toivotetaan TPV:lle hyvää kotimatkaa ja Jatsille onnittelut voitosta.